Kormajalla se pois sieltä. Tänne keulaan ja pannaan kiinni. Joo, tuotapas. Mistä se saa paradin kiinni? Kierretään ympäri ja pannaan puu. No niin, me tuossa yritettiin ottaa ensiksi tunkilla ja tuolla pölkyllä. Se oli niin lujassa kiinni tuo rungossa, mutta tuota niin, siinähän kävi niin, että se tuo 20 000 kilon tunkki, niin eihän se toiminutkaan. Ja me nyt pantiin kettinkin tuohon kiinni ja mä lekalla huitasin niluja kun jakson, niin se irtos tuolta ja nyt nykästään traktorilla loppuun. Isä, meppä vähän kauemmas. Meppä pois sieltä. No niin. Se on irti. No niin, otetaanpa etukormajalla se pois sieltä. Käännä keulaan ja pannaan kiinni. Joo, otapas. Mistä sen saa paradin kiinni? Tästä kun vierretään ympäri ja pannaan tuohon. Joo. Pidä muutaman kerran ympäri sitä. Saisiko sen pyörätettyä vai? Ei, kun kato kun tähän pannaan. Tämä on ympäri. Ei, kun kiertän vaan eteen. Joo, minäpä ajan toisin päin. Niin. Irtosi. Se oli kyllä niin lujassa kuin olla ja voi, mutta mitenköhän tämä minun kamera nyt, niin onkohan tämä oikeaa se suuntaan? No, enpä tiedä, mutta sitten se vaimolta kuulee kotona. Miten on onnistunut, niin hän on ihan oikeasti niin tässä hommassa, niin tässä kamerahommassa, niin hän tietää hyvin paljon, enemmän kuin paljon. Mistä? Eikö sitä panna sitä kauhaa sitä laajasta? Ei, kun mene nyt käsitä. Minäpä tuun katsomaan. Mitä on? Niin sieltä. Niin voi ees jaksa nostaa. Ei siinä ole nostoja niin paljon. Vai mene letkut poikki niin? Isä, menee letkut ihan varmasti poikki, jos paat siitä. Ei muuten onnistu. Isäntä, se ei onnistu. Se menee ton letkut kaikki poikki. Täältä kaikki letkut poikki. Kato, no, mä pidin tätä letkujen takkaan. No ihan kaikki poikki täältä. Ei puhetta tätä siitä. Kato. Ei, ei. Joo, se pitää panna tämän letkujen poissa. Joo, ei mitä. Se vähän kauemmas, että me ei ihan kauemmas reilusti, niin.
Tulepa kauemmas isän. Joo, sinnehän se kannattais laittaa. Pitää perrauttaa tuota. Perrauttaa tuolta tänne. Ei siihen nouse niin ylös. Se on nyt ihan tappi korkeudessa. Se pitää perrauttaa tuolta sivusta tänne. Me voidaan tuosta perrauttaa se, kato. Otetaan ne romut sitä pois ja. Milloin se pitäisi lavaa tuonne etupuolelle, kun tässä. No sitähän pyöritellään sitten, miten sitä pyöritellään. Eihän se oo sen kummosempi juttu, niin. Otetaan tuo pois vaan, niin. Pitää panna tälle puolelle ja. Otan nuo isän nuo romut tuolta kaikki, mitä on. Me pitää katsoa tuota. Tuo pitää puhdistaa oikein tosi hyvin nyt tuo. Tuo jollakin paperi. Tai sillä missä oli se rätti, mitä minä olin. Tuolla se on tuo rätti. Sittenhän se pitää tuo toinen. Niin. Niin se on.
sä pysty täältä pyöräyttää sitten, kun se on tuossa? Ei oo. Ne on hitsaat koneessa. Mutta... Kiitäisiköhän tuo nostaa tuolla... Mäpä kokkelen panna sen tuosta... Pois. Aja se auto pois, isä! Aja auto eteenpäin, aja auto eteenpäin! Niin, rälläkällä kun ne on sit puhistanut tuota? Kyllä tuo aika hyvin puhistuu. Kyllä se aika hyvin puhistuu. Tuota, se pitää nyt näin tästä kun minä ajaan, niin pyöräyttää tästä sieltä ulkopuolelta paikalleen. Eli kaipaa sormia vaan. Se on nyt tuota, se pitää toisepäin. Tämä oli se sinne täällä ulos. Niin, mutta mehän voidaan pyörittää sitten, kun saadaan tuonne sisälle sen. Ei, ei sitä pirukaan. Pyöritään niitä läpi, että minä tulen maahan ja hiirrottaa se. Ja... Se on just toisipäin.
Yritätkö näin? Ei. Ja vieläkin on. Vielä se pitää tuota. Mitähän se pitää, että pyörittää tuota. Eihän sitä pyörittää. Ei sitä tarvitse, kun tämä saadaan pyörähtämään vaan toisinpäin tämä koko paketti. Tänne toiselle puolelle. Kitku. Eikö se lähde pyörä? Tämä lähti pyrkimään taas. No niin. No niin, nyt se saattaa pyrkiä. Minäpä nousta. Pää kiinni! Miksi ne on irrottanut se? Ei letku jää yli, ei. Letkut lähtee tuota. Isällä tahtoo olla huono kuulo. Tuota, niin paljon kanssa jäänyt koneetta, että mitä on aina kuulla. Kuulla tuota nyt. Ja isoa ääntä käyttää. Otapa se levy pois sieltä se. No niin. Minun pitää ottaa taaksepäin, se ei muuten onnistu. Se pitää tulla eri kulmasta. Se tuota. Pitää ajaa eri kulmasta. Minun tuo, ottaa tuo nosturi tuohon kiinni, tuohon kaivinkoneen kokkuun.
katopa ottaako kaivinkonne? Ottaako se kiinni? Tää painaa alas vielä. No niin, mutta se oli nyt siellä. Vähän. Eläkää paa jalakoja väliin. Muista työnnä täältä. Siinä pian sen täältä päin. Minä lasken. Missä se lehmän kenkä on? Se on tuolla autolla. Se puukkona tästä nyt, isä tästä. Sulla kun on parempi siellä. Sorkkarautaako tarkoitit? Tämä on sorkkarautahan tämä. Niin, niin tuota, pannaan ne alle ja... Pitäis vissiin vähän laskea. Tuota, pitäis sen työntää sieltä. Hei ku otappa, hei! Tiedätkö mitä? Niin. Täällä on kuule ne pultit paikallaan. Nämä. Otapa niin, ne ei välttämättä tuukka kuule tuota. Se on nuo, joo. Mitkä pultit? Se on tuolla tuo kokkilamppu. Ei. Ei onna. Se on, se pitää ottaa pois. Tämä alimmainen täältä pois. Joo. Tuota, pystyttäisikö me siinä se vaan, kun se ottaa kokonaan pois? On tämä niin hankala, otetaan pois. Ei se auto kuin pois auto. Se on liian... Katopa, että se ei vaan mene rikki. Ota sitä kiinni vähän. Toisipäin! Se pitää saa kuule isää toisipäin. Pyöräytä! Minäpä tuun pyöräytä! Eihän se... Tuota... Niin. No niin, ja nämä nyt pois. Nämä tumpit kaikki pois. Näissäkin on, kato, nämä on... Näissä on, minä olen mulukkanut nämä. Otetaanpa ensin tuo pienin poistus. Joo, ensin. Mä
Tämä on ottanut irti. Tämä. Ja sitten mun seuraavat menneekin jo, mutta se oli tästä kyse. Tämän takia se on mennytkin rikki niillä, kun se on kato nää. Ne on käyttänyt tätä. Ne on repässeet sen pois. Niin. Joo, se minä otin. Sen takia se on kato mennyt rikki, kun ne on repässeet sen pois väkisellä. Joo, justiin. Minä otin tämän. No niin, nyt se pitäis mennä paikalle. Minä ihmetin, että miten ne on saanut rikottua se, vaan se on kato, no, nykäsi sen pois silleen. Ei ole vae päällä. Se pitää panna alemmas vielä. Joo, ei sinne passaa, mennäänpä alemmas. Niin tuota. Joo. Nyt se tulee. Se on siinä. Otappa, kun mä saisin pultit kiinni tuolta, kun nyt ei heilutettais ollenkaan. Se olisi kuule kohillaan. Onko se ruuvi oikealla kohdalla? On reikä oikealla kohdalla, mutta nyt kun ei tuota ihan yllä. Tuota pikkusen käppä laskemassa tuota, ihan pikkusen tuota nosturia, ihan vaan. Hei, pikkusen laskemat. Ihan himaasun vaan. Painat niinku eteenpäin, sitä suoraan eteenpäin. Se on hyvä! Hyvä! Hei vaan kuule, eihän minä nähnytkään oikein. Se pitää pikkusen pyöräyttää näköjään. Missä? Tuosta, niin lyöpä lekalla tuohon vähän. Että se menee tuonne päin. No niin, nytte. Vielä vähän. Nyt aletaan olleen semmoisessa pisteessä, että... Kylläpä tuon.
Otta mä sormella koppi. Mitä? Ah, sormella. Se pitää pikkusen vielä takaisin päin. Ihan vähän. Siinä, siinä. Nyt on. Menneekö? En tiedä. Kokeillaan tuolla meitä. Ja nyt on liki kyllä, että... Ottakoon olisi valua vähän, niin että näkis, että eihän ole valua missä. Mitä on lamppu? Tämä on niin, nyt niin liki nyt, kun joku voi olla. Mutta... Ei onnistu, ei. Ei, se tällä on ohuempi. Tuota... Oli mulla se siihen vielä päin. Nyt tuossa lamppu, niin ihan jonkunlainen lamppu. Hei, se mun puhelin. Siinä puhelimessa on lamppu.